oikein hyvää päivää, ihmiset. Tänään on lauantai-päivä. Olisiko 9. päivä jo joulukuuta ja vähän yli puolen päivän lunta vähän vihmoo lievästi ja pakkasta on melkein 10 astetta vielä. Huomenna sen pitäisi mennä vähän persiilleen. Ja mä oon täällä Savitaipaleella Pappilanlahdella. Elikkä tästä kylänrannasta tänne keskemmälle Pappilanlahteen ja Paimensaaren edustalla. Mä oon vähän tullut kattoo tätä jäätä. Sen verran mun jäätaustasta, että mähän on ollut jäänmurtajalla. Siellä opiskeltiin jäätietoutta. Se oli ehdoton edellytys varsinkin navigaattoreilla, että mistä mennään. Siellähän oli jopa helikoptereita tiedustelemassa sitä jäätilannetta. Ja sitten täällä edes menee Mikkolan apulaisena tutkin tätä jäätä 10 vuotta ja sitten siitä jäi se päälle, että ympäri Kuolimoa olen muutamaa vuotta lukuun ottamatta niin tutkinut tätä jäätä eri puolilla ja suhteellisen hyvin tunnen nämä virtaukset ja sitten nämä pohjavirtaukset, siis tämmöiset lähdepaikat, mitkä tulee jostain maan alta. Niissä on heikompi jää. Mutta sen mä oon oppinut, että tiettyä säännönmukaisuutta on, mutta pirun varovainen täällä pitää olla. Ja heti ensimmäiseksi mulla on tässä nyt ensimmäinen yllätys. Katsotaan tarkemmin. Mulla on tässä lapio, niin mä kuvittelin, että täällä olisi lunta huomattavasti enemmän. Mutta tässä kohtaa on 2-3 senttiä lunta. Ei sen enempää. En viitti kaivaa edes mittaa sen takia esille, että tutkis. Mutta tehdään reikä ja mitataan vähän tätä jäävahvuutta ja katsotaan laatua. Ihan ensimmäiseksi mä voin sanoa, että tässä ei ala teräsjäällä tämä. Tässä on tällaista jäätynyt kohvakerros. Siellä ei ole nyt vettä välissä tässä kohtaa. Monessa muussa kohdassa varmasti on. Mutta porataan tähän reikä. Siinä kävi nyt ensimmäisen kerran sillä lailla, että mun kairan pelasti toi levy. Ei ole ennen käynyt, mutta se johtuu siitä, että mulla on uusi pora ja enpäs laittanut sitä tarpeeksi tiukalle kiinni. Mutta tää levy on juuri tätä varten. Tuli oikeastaan aika hyvä demonstraatio tässä. Tämä on oikeastaan erinomaisenkin hyvä demonstraatio. Tämä on vähän uusi juttu mulle, tämä porakaira. Mutta mä oon aika innokas pilkkimies ja ikä alkaa painaa, mutta tällä kombinaatiolla tämmöiseen jäähän tekee 100 reikää yhdellä akulla. 5 amperitunnin akulla. Tämmöiseen. Katsotaan mitä tää nyt on. Mä tein tuolla yhden reiän jo. Tuossa vähän matkan päässä oli 14 senttiä. Ja tässä on 16 senttiä.
kävi sillä lailla, että tää jääty tuolta sisältä toi jarru. Sen verran on pakkasta. Pidetään sitten sormilla. Ja tästä mä sanon, että siinä ei ole kuin hyvää teräsiä, että semmoinen 6-7 senttiä. 6-7 senttiä. Eli jään vahvuus on semmoinen 15-16 senttiä. Tai vaihtelee, tuossa oli 14 senttiä. Ja jään laatu on huonoa. Teräsjäätä. Se näkee tässä selvästi, niin sitä on 5-6 senttiä. Loput on todella huonolaatuista jäätä. Siinä on jäätynyt kohva. Ja se on nyt päässyt jäätymään, kun tässä on kuitenkin näin vähän lunta. Tämmöistä tämä on. Tässähän järjestetään tällä Lahdella. Aina helmikuussa on tämä savitaipalojen luistelutapahtuma. Ja saa nähdä nyt, kuinka sen sitten käy, mutta tiettyä toivetta antaa se, että on ollut pakkasia ja on edelleen, vaikka se nyt lauhtuu, kun ei ole tämän enempää lunta tässä kuitenkaan. Tietysti tuolla rannoilla, mihin on kinostunut, niin siellä on sitten enemmän. Mutta näillä eväillä mennään. Hyvä, ettei menetetty kairaa. Mä tiedän, että jotkut on ottanut tämän levyn tästä irti. Mutta tämä on juuri sitä varten, ettei vaatteet mene sinne ja sitten jos se putoo niin kuin mulla putosi, kun en ollut laittanut sitä oikein kiinni tuohon uuteen poraan, niin se putosi. Mutta silloin ei ole mitään ongelmaa, kun on tämä levy. Että oli tämmöinenkin opetusvideo tässä nyt tänään. Mutta pirun kylmä täällä on, sormet on jäässä, kun näiden kameravehkeiden ja muiden kanssa pelaa. Mutta hei! Kiitos kun katselit.